Käsien koordinaatioharjoitus. Seiso lantionlevyisessä asennossa, hartiat rentoina. Nosta molemmat kädet ylös eteen, avaa ne auki sivulle ja laske rauhallisesti alas. Vielä uudestaan. Eteen, vaihe 1, sivulle, vaihe 2 ja alas, vaihe 3. 1, 2 ja 3. Hyvä. Vaikeutetaanpa liikettä hieman. Nyt oikea lähtee johtamaan liikettä ja vasen seuraa perässä. Siten, että kun oikea on kohdassa 1, vasen on vielä sivulla. Kun oikea käsi siirtyy sivulle, vasen nousee eteen ja näin edespäin. Kokeillaan. Oikea käsi ylös, vasen käsi ylös, oikea sivulle. Oikea käsi alas, vasen sivulle ja laske vasen rauhallisesti alas. Sama toisinpäin. Vasen johtaa. Vasen käsi eteen. Oikea käsi eteen, vasen sivulle, vasen käsi alas, oikea sivulle ja laske oikea käsi alas. Kokeillaan uudestaan. 1, 2, 3 ja vasen palaa viereen. Käsien koordinaatioharjoitus tehostaa aivopuoliskojen välistä yhteistyötä, jolloin kehonhallinta ja koordinaatiokyky paranevat. Samalla myös aivosi oppivat uutta.